Nyt lähdetään katsoa tänne. Onko hiijala? Hei. Käydään katsomaan. Mutta älä ota sitä mukaan, se hukkuu. Vie tonne vaunulle. Vie se vaunulle. Nyt lähdetään katsoa, mitä täältä löytyy. Onks tää niin korkea paikka? Tässä on varmaan uimarantakin, mutta ei tossa pimeällä kun tultiin tai hämärällä tultiin. Niin kävin tossa uimassa virkisti kummasti. Venen rantahan tää on, mutta mitä se tulee? Alavudella ollaan. Täällä on joku uimahyppytorni tai mikä tää tällä on. Käydään katsomassa miltä tuolla näyttää. Tässähän on WC. Siellä on vessa ja siellä on roskis. Käydäänkö katsomassa miten tuolta näkyy? Tossa on hyvä, sinne saa mennä. Sinne ei saa mennä. Tuolla on hyvä. Tulkaas pojat tänne. Siinä on ainakin nätti järvimaisema kyllä kerrostaloissa, mutta... Äitin kokoutin siellä. Ai. Äitin kokoutin siellä. Kyllä se Lappiin pitää lähteä. Ei siitä pääse yli eikä ympäri. Nyt ollaan korkealla. Tossa oltiin yksyä. Tossa noin. Siinä. Mä en tiedä mikä tää Alavuden mesta on, mutta tää... Mennään tonne päin. Kato Viljo alaspäin. Kato. Alaspäin. Mitäs näkyy? Ollaanko korkealla? Tuolla on kiviä. Vaan siinä pikkusen. Tossa mä kävin uimassa. Kävin uimassa. Täällä ollaan jossain korkean nyppylän päällä. Alavudella. Tuossa oli joku muukin yötä asuntoautolla. Näin. Jaha, tänään voisi jatkaa sitten tätä kuuluisaa matkaa jonnekin päin. Mä käyn kyllä sitä ennen pulahtamassa uimassa. Tuolla on jotkut kalastamassa ja Mersuhan se siinä tulee ja Meesu tulee. Niin. Mä en tiedä, sillä on jotain puita siinä. Mä oikein tiedä, kenen tää paikka on. Joku tää kyllä pitää tietysti nyt. Tämmöses paikassa ollaan nyt. Mä en edes tiedä, mikä järvi tää on. Tullaas pojat, mennäs tänne näin. Tonne. Sinne päin kävele. Kävele vaan. Täällä ollaan. Ihan nätti paikkahan tää. Tähänkin olisi muuten vaunun saanut mahtumaan, mutta... Iska, tuolla on syvä, sinne se olisi saanut. Niin no. Siinä on jotain levää, en tiedä mitä levää on. Uimassa voisi käydä ja sitten jatkaa matkaa. Varos vähän. Eiköhän me lähetä alaspäin. Tällaiset rappuset mennään alas. Siellä käytiin. Tuolla ylhäällä. Kyllä se vaan kummasti virkistää, kun käy tuolla järvessä. Nyt vois ruveta suunnittelemaan sitä matkaa sinne pohjoisen suuntaan. Ai, kun tuli. Siinä on matonpesupaikka. On tää hieno paikka tää Alavus. Hieno paikka tää Alavus. Tossa on juuri Alavuden kunnan työntekijä. Niin täällä vaan nuoriso rikkoo paikkoja. Toikin on ollut aina auki. Niin on tehty vahinkoa siellä ja hajotettu. Niin nyt se on sitten kiinni. Kannattaako nuoret oikeasti sikailla? Mitä mieltä olette? Menee nämä kaikki palvelut pois. Sitten on vähän aamupalaa tässä ja näin poispäin. Onko tässä oikeasti lentokenttä?
vähän näyttää kyllä, että olisi. Siellä on jotain lentokoneita, mutta jotenkin kasvaa aika paljon. Kaiken näköistä. Joo. Näin se menee. Kyllä siinä on lentokenttä, mutta ei siinä ole varmaan hirveästi enää toimintaa. Olen täällä Vintturissa. Siinä on Vintturia. Käytetään koira ulkona, kun koira oli sitä mieltä, että sen pitää päästä menemään. Ja kohta tulee varmaan vähän vettä. Tupakkitauko ja matka jatkuu. Soliverillä mennään. Tällaisella lähdetään taas menee. Toi näyttää kyllä siltä, että kohta tulee vettä. Pitää polttaa tupakka ennen sitä. Ja sitten jatketaan kuuluisaa matkaa. Sieltähän tulee säiliöauto. Lujaa kyytiä. Äläs vedä. Sellainen menee siinä. Vintturin ohi menee kylmästi ja julmasti. Kylmästi ja julmasti meni Vintturin ohi. Toholammilla ollaan täällä. Vähän ruokaa, että jaksetaan. Vaunu lähtee menemään täällä näin. Siinä olisi lämpöä ja läheisyyttä vaunuun ja ilmaa saisi siitä ja mennään kohta. Pitkällä ollaan. Rinkiekopiste ja joku puristin ja Ylivieskaan 43, Sieviin 21. Ja ei me nyt mennä, mutta kohta lähdetään jatkaa matkaa. Siinä on S-Market. Odotetaan, kun äiti tulee. S-Market on siinä. Siinä on lättähattu lyöty tänne kahvilaksi. Mielenkiintoinen oivallus. Milloinkohan toi viimeksi on ollut oikeasti kiskolla? Onko sinne lyöty oikein kiskoja alle vai millä se on sinne lävästä? Sellainen kahvila siinä. Mielenkiintoista. On tää hyvää. Hyvää on. On tää muuten tota kotimaista valmistetta? Tai kai sä katsoit? En mä tiedä. Oikein maukasta. Tässä on tässä ravintolassa, niin tässä on aika sellainen miellyttävä ympäristö. Mä oon ennenkin käynyt tässä ravintolassa ja... Onko kiva tarjoilija? On. Mä annoin viimeksille 200 tippiä. Aha, just. Onkin niin hyvä palvelu. Niin. Nyt lättähattu kahvit ei kelvata. En mie jaksa lähtä. Miten se möykkäävä juna, jos sellainen möykkäävä juna, mikä tuolla mettäs on? Tuolla ylhäällä oli jotain outoa. Tavallisuudesta poikkeavaa. Annat sen mulle. Jos se möykkäävä juna tehtäisiin ravintolaksi, niin sinnehän se varmaan menisi ilman muuta verestään muistoja. Just. Juuri sinne niin kuin esi käteen. Auto menee tuohon. Saa se auto mennä. Tässä ei ollut niitä sellaisia hyvänmakuisia rasvaklunssia. Mitä jos tähän tekis sellaisen alipaineistun seinän, niin tässä voit polttaa tällä puolella silleen.
tuota pyörykkä. Anna pyörykkä. Ottaaks pojat pyörykkää? Just tätä minä niin tarkoitan, että mun pitää kaikki tehdä ja ota tämä. Mitä on tarkoitus? Hei, sun puhelin tippuu. Sun puhelin tippuu. Oliks pyörkkä? Saas mäkin pyörkkä. Ne on jossain tuolla maassa kaikki, niin et saa. No joo, se meni sit sinne. Anteeksi? En tiedä minne meni. Ne vaan hävis. Pitäisikö ottaa Roosa etsimään pyörkkää? Sen varmaan löytäis. Tää pienempi painos haluu itse. Käsijalla. Kuvaat sä saman? En enää mitään. Tässä matka eväs. Onpa kivan kirpeitä. Kivan kirpeitä oli, kiitos. Minne me nyt tänään mennään? Siihen viet me vikisät. No jot se vielä. Anna mun. Tää on vaan hirveempiä pussi. Onko aamulta vielä C-vitamiinia? Ei, se ei olla. Mitä? Ei, se ei olla. Onko se niinku sulle parempi kamera? On mä syö. Mitä? Vili, huoletko maistaa karkin? Tossa. Otat se äitin kädes. Otat sieltä vaan sen. Nyt tultiin suolaukkojen paratiisiin. Tässä on Ylivieskan suolauspiste. Tää on hieno paikka. Saiskohan jostain pari tonnia suolaa, niin vois käydä vippaamassa jonnekin sopivaa paikkaa. Suolataan lisää suolaa. Hei, sanos nyt, minne me ollaan menossa? Häh? Hailuotoon kai vissiin, en mä tiedä. Muistat sä, oot sä käynyt koskaan? En ikinä. Et oo käynyt koskaan. Mikä ei ole? Mennääs kattoo miltä näyttää, kun tollaseen haketaan. En oo ikinä ollut tuolla. Oltas taas täällä pitkän tauon jälkeen. En oo vähän aikaa täällä käynyt. 100 metrin jälkeen ajan lautalle. En oo vähän aikaan täällä käynyt. Se olisi meriluoto näköjään sitten tänään.
pinnastaa meidät tänään opastaa. Ei päästy ykköseksi. Aja lautalle. Mulle kun sanottu tuo. Joo. No kato, Mika tuu. Jäädäänkö siihen? Jäädään sitten tähän näin. Tultiin risteilylle, kun ei mistään saa halvemmalla risteilyä. Tosin tällä risteilyaluksella on hieman köyhä tarjoilu. Eikä ole vesisuojaakaan, mutta risteily mikä risteily. Äsken tuntui muuten aallokot tossa, kun istuttiin autossa. Pikkasen niinku heilahteli tää meidän lauttamatka. Mut ei se kai mitään meinaa. Sähkö menee. Kohta aletaan olla perillä. Jos tonne jonnekin päästäs, niin oltas oikein onnen. Hei, mikä jono täällä on muuten mentaa? Kattokaa. Ilmat huono, niin onks nää matkailut, onks se joku koppi, mikä siellä ei. Onhan siellä jono. Nää haluu pois. Hai luodosta, pois. Eiköhän myö kohta päästä. Kohta päästä mukavasti menemään. Tuoltako tätä vehjettä ohjataan tuolta jostain ylhäältä? Siellä kun on joku ukko, mikä kattelee, että minne päin tää menee. Ei oo tänään mitään kauhean isoa aallokkoa täällä. Rauhallista on täällä, mutta on kai täällä joskus vähän niinku myrskyäkin olemassa, sen tien. Lippu liahuu ja mikä toi numero muuten on? Mä en oo tollas numeroa ennen kuin muistaa, että mä oisin nähnyt. Toi on kyllä lukenut ennenkin tossa ja jossain on lukenut puhelinnumero, mutta aletaan olla kohta perillä. Pitäisköhän ruveta jo starttailemaan, että pääsee pois tästä aluksesta nopeasti. Tännekö se? Hetkinen, se ei vedä suoraan. Painaako tää aallokko muka niin paljon tätä systeemiä, että joutuu ottaa vähän tälleen? En tiedä. Katsotaas miten tää tänne menee. Vettä rupes satamaan. Nyt tulee haivuodon lomasta vähän kosteen. Mutta onko se niin tarkkaa? Siihenkö kohtaan me mennään? Nyt ruvettiin vähän himmaamaan. Vähän himmataan. Missä tässä on sellaisia ohjaimia? Onko tässä joku ohjaajuttu, mikä ohjaa tuohon kohdalle? Ohjaa kohdalleen, en tiedä. Tää on teknisesti varsin mielenkiintoinen laite varmaan tämäkin temppele. Miten se osuu kohdalleen? Mun mielestä se ei oo yhtään linjassa. Millä se menee kohdalleen? Onko tässä jotkut ohjaimet, mitkä ohjaa? Kohta sen tuntee. Ihan kun tää ois muuten osunut johonkin sellaiseen ohjaimeen. Nyt pakko lähteä autoon, kun autoon on pakko lähteä, että päästään joskus täältä pois. Sitten mennään.
Iskä Laatu, ajoitko paketti kiusaitko paketti auto? Ketkäs tästä pääsee sit seuraavaksi? Onkohan se Sale 9 vai 8? Paketti auto menee. Kohta lähtee toikin auto tosta. Matkailuauto. Siskaa kato. Vene oli siitä. Niin oli vene. Sitkö saadaan mennä? Miksi tää menee näin hiljaa? No miksi siihen menetin hiljaa? No en mäkään viitti hirveen lujaa kyllä näitten. Oltiinko me viimeiset? Ei. Oltu viimeiset. Olemme saapuneet Hailuotoon jälleen kerran. Tää on jännä kokemus. Mä en nyt muista milloin mä oon viimeksi täällä ollut. Huomaa, että aluksi kun olit, niin sä kuvasit koko matka ja teet liveä ja kaikkea. Ja siis ihan ekan kerran. Mitä useammin me tosta portista kuljetaan, niin sen vähemmän sinua kiinnostaa mitään. No kävihän me tekemään videoa. Niin, mutta viimeiset 2 minuuttia. Nyt oli ilma vähän tämmönen huono. Katsotaan, kun mä lähden järkkärillä ja tolla ja liveä tekemään. Kaikki on yhtä aikaa. Jos vaan se aurinko paistaa. Nyt ei aurinko paistanut, niin ei päässyt tekemään tämmöstä juttua. Miksi sä työnnät sen mun naamaa? Sä et kato ollenkaan, kun sä kuvaat ja sä vaan niinku sojottelet. Sitten on kai siinä sitten videotaiteellinen vaikutelma tossa. Siis mitä taas pitäis niinku katella? Sun naamaa vai? Joo, kuvaa ja yleensä kuvaussihteeri kattelee, että minkälainen se on ja mitä pitää zoomata? Sä et se zoominappulaakaan et käytä siellä. En ja me tiedä mikä on zoomi tässä. Se on se ylhäällä. En niin jaksa laittaa tätä ranteen ympäri. Ne kuulee näitä hienoja kenkiä. Ne on kyllä komeetia. Tää maisema on nähty 100 kertaa, mutta tää on mun kenkien ensi esiintyminen. Eikö sä ole niin? Kenkien? On ne siinä jollain videolla ollut jo aikaisemmin koko tasolla. Onhan noihan on kyllä mahtavat kengät. Kiitos lahjoituksesta. Niin, on noin kyllä mahtavat. Ensimmäistä kertaa sain sanoa näin. Niin. Toivottavasti niitä kertoja tulisi vielä monta. Niin. Jännittää tää yö Hailuodossa, kun minkähänlaista se on, kun kaikki puhuu, että täällä on niin kivaa ja mukavaa. On se jännää. Tänään me laitan sen takapedin silleen, että pojat saa kyllä nukkua. Me ei jaksa sen potkimista nyt ensi vuonna. Niin siellä takana. Niin. Sitten ne voi kömpiä, koska kömpiä ne ei jää. Niinhän ne kömpii yöllä, kun kömpii. Nyt pitäis saada se sähköpaikka. Rakkaani vaan kun laittaa kiinni, jos me kääntelen meillä ne. Sulla on vielä aikaa käännellä niitä. Miksi ei pakota? Jos kuva... Hei, mä ostin kevyen kameran, kun sä valitit, että se toinen on niin painava, niin mä varta vasten ostin sen, että sä jaksasit pitää ja nyt sitten edelleen ei käy. Kaikki ei ole vaan kuvaajia. Minä olen siihen ei tarvita, kun se virta päälle ja painetaan sitä punaista nappua. Jostain sä sanot, että mun pitää koko ajan kyttää zoomailla ja tehdä vaikka mitä ihmeellisyyksiä. Minä olen ottanut sulle hienoja valokuvia. Thank you.
sitä kuvattavaa Anna. Niin, aivan. Me laitan näin, kun käsi puuttuu. Se on vieläkin toi auto tossa. Mikähän sille on? Mikähän sille on? Hei, Salesta voisi oikeesti ottaa jotain. Jotain rilliin. Meillähän on makkaraa rilliin. Onko se riittävästi? No, kyllä saisi. Puille voisiko ottaa jogurttia ja semmoista. Banaanihan siellä on ja mehua. Jotain pilponaatia. Pilponaatiin. Niin. Esimerkiksi vaikka semmonen keltainen Hartali IAFFA. Siis jukkurt. Mut se pitää laittaa piiloon, ettei tarvi noille antaa sitä ilmaa. Jukurt. Joku tekee halkoja. Keltsiaf. Hei, 822 kilsaa on ajoutu. Niin, kuuntele. Keltsiä, jukurt, keltsiä. Ja jahkuvaa. Sitten jotain hyvää. Mikä on hyvää? Huolitko itse käydä? En mä. Käy sä ensin, mä käyn sitten. Katsotaan, mitä sä oot sit ottanut. Sen mukaan mennään. Siis palaamme Salella. Palaamme Salella. Sitten mennään käymään Haivuodon Salessa, jos sieltä löytyisi jotain kivaa. Sellainen lukema siellä. Taas ollaan täällä. Taas täällä. Täällä ollaan taas. Viimeksi oltiin muuten tossa kulmassa. Mä en enää muuten ton pömpelin viereen vielä. Jos se syttyy palomaan, niin siitä tulee kiire lähtö. Epätodennäköistä, mutta mahdollista. Hohojaa. Miten noin raskii olla tuolla uimassa? Jotkut on uimassa tuolla tosi kylmässä vedessä. Se oli kylmää jo silloin, kun täällä oli auringonpaiste. Nyt se on ihan sata varmasti tosi kylmä. Oliko se noin matala? Oli. Siihen se perustuu varmaan, että siinä pystyy olemaan jollain tavalla. Mut kun tuolta tulee aallokkoon, niin johan vaan sekoittuu kylmä vesi tonne. Vilakkaa se on varmaan. Missä se sadealue viipyy? Missä sadealue viipyy?